Morjesta varjesta. Tervetuloa Sinebrynuffin puistoon. Me ollaan nyt Etelä-Helsingin suositussa kaupunginosassa Punavuoressa ja sen suosituimmassa ja isoimmassa puistossa, eli juurikin siinä Sinebrynuffin puistossa. Täällä näin talviaikaa lasketaan mäkiä ja kesällä nautitaan piknikkeväästä. Mä oon pitkän linjan TV-tekijä, videotuottaja, toimittaja ja auto-ohjelmien tekijä. Mun auto-ohjelmaa esitettiin TV-kanava 4:lla ja sitten sen jälkeen vielä TV-kanava 6:lla vuosina 2004-2016. Nykyään uusimpia auto-ohjelmia voi seurata jäsenalueelta, jonne pääsee liittymään oman verkkojulkaisuni kautta osoitteessa www.anttiliinpaa.fi. Tällä hetkellä tarjoan vahvaa myynnillistä ja sisällöntuotannollista osaamistani asuntoasiakkaideni käyttöön. Toimin kiinteistön välityshommissa Remax Classicissa ja tuotan jokaisesta myynnissäni olevasta kohteesta useamman videon. Ostotoimeksiannoissa haen sinulle sopivan asunnon ja tuotan jokaisesta vierailemastani kohteesta videon, jotta sinun ei tarvitse arvailla, vaan pääset videoni avulla niin sanotusti livenä paikalle. Tässä videossa esittelyssä Helsingin Punavuori. Tällä kertaa siis vuorossa Punavuori. Ja Punavuorista täytyy kyllä sanoa, että semmoinen fiilis tulee, että aika harvalle loppujen lopuksi on ihan silleen kristallin kirkasta, että missä ne Punavuoren rajat menee ja mikä kuuluu Punavuoreen ja mikä on Ullanlinnaa ja mikä on Eiraa ja näin, niin katsotaan Punavuoren rajat ihan kartasta. Etelässä rajana kulkee Tehtaankatu, joten Agrikolan kirkko kuuluu Punavuoreen. Lännessä rajana kulkee Telakkakatu, tai jos oikein tarkkoja olemme, niin raja kulkee Telakkakadun uusien talojen länsipuolella, eli kaikki uudet talot ja Hietalahden neste sekä suurin osa Hietalahden satama-altaasta kuuluvat Punavuoreen. Pohjoisessa rajana kulkee ensin Boulevardi, mutta Koffin puiston kulmalta raja kääntyy etelään, eli kulkee Sinebrynuffin katua ylös ja kääntyy sitten Uudenmaan kadulle. Uudenmaan kadun alkupäässä Punavuoren raja kääntyy Yrjön kadulle ja siitä taas sitten oikealle Ratakadulle. Helsingin normaali lyseo eli tuttavallisemmin Norssi, jossa kävin yläasteen vuosina 1986-1989, ei kuulu Punavuoreen, vaan Ullanlinnaan, kuten myös Johanneksen kirkko. Punavuori on viihtyisää kaupunkialuetta, jonka vetovoima ja haluttavuus ovat aivan eri tasolla kuin minun lapsuudessani 1970- ja 1980-luvulla. Punavuori on vahvasti trendialuetta ja sinne muuttamisesta haaveillaan. Eikä ihme, alueelta löytyy runsaasti kivoja pikkuliikkeitä, kahviloita ja ravintoloita. Esimerkiksi Viiskulman levykauppa Dikelius on suorastaan maamerkki varsinaisen maamerkin eli Viiskulman sisällä. Kankurinkadulta löytyvän Kanniston leipomon tuntevat useimmat helsinkiläiset. Leipomon tilat ovat aivan toista luokkaa kuin 1990-luvulla, jolloin asuin Merimiehen kadun ja Albertin kadun kulmassa useamman vuoden. Kulmakunnan asukkaita palvelee nykyään myös Kanniston leipomon kahvila. Boulevardilla samassa osoitteessa ravintola Saagan kanssa sijaitseva kakkugalleria tarjoaa minun mielestäni kaupungin parhaat kakut, vaikka tästä löytyy varmasti paljon mielipiteitä puolesta ja vastaan. Aleniuksen sokerileipomon ikkunan takana vieraillaan sitten Ullanlinnan videossa, mutta siihen liittyen niin pistäpä kanava tilaukseen ja kello päälle, niin tiedetään, kun tulee uusia videoita tarjolle. Boulevardilta yhdeltä Helsingin suosikkikadultani poimin toisenkin kohteen, jota suosittelen lämpimästi. Sinebrynuffin taidemuseo on aina vierailun arvoinen paikka. Uudenmaan kadulta löytyy suomalaisen sivistyksen ja oppimisen kehto eli kirjakustantamo Otavan pääkonttori sekä kirjakauppa ja kahvila. Otavan yleisölle avoimet tilat ovat nykyään aivan eri kokoluokkaa kuin 20-30 vuotta sitten, jolloin tarjolla oli vain ahdas kirjakauppa. Kuten jo totesin aikaisemmin, niin täällä Punavuoressa on paljon hyviä ravintoloita. Ja haluan tässä videossa nostaa yhden esiin, nimittäin elokuvateatteri Rivieran, joka on tullut Kalliosta Punavuoreen, jossa voi sitten elokuvaa katsellessa myös ottaa eväitä ja juomia mukaan saliin. Ja
juomat voivat myös olla sitten halutessa alkoholipitoisia. Erittäin hauska konsepti ja kiva, että tämmöisiä yksityisiä leffateattereita on edelleen multiplex-aikana tarjolla, vai mitä? Toivottavasti viihdyit tämän asuntoantin kaupunginosa esittelyvideon kyydissä. Ole rohkeasti yhteydessä, jos kaipaat apua asuntosi myymiseen tai uuden asunnon ostamiseen. Yrittäjille ja yrityksille tiedoksi, että tarjoan fiksuja paketteja ja totta kai myös räätälöityä tuotantoa. Mun peruspaketit on podcast-artikkeli tai podcast-videotuotanto. Ja siinä ennen kaikkea puhutaan siis videossa semmoista uutismaisesta kiinnostavasta sisällöstä, joka oikeasti palvelee, auttaa ja hyödyttää sen videon katsojia. Ja päälle tarjoan katsojatakuun, joka on kyllä aika harvinaista näissä videotuotantohommissa. Tarjolla laatutuotantoa kohtuullisella panoksella. Tässä tämä video, palataan taas asiaan. Morjesta, morjesta.